Terve taas kaikki katsojat. Tänään olisi jälleen kerran uutta videota. Tämä on tosiaan 10 luku ja perinteen mukaan pukki avata. Tommonen. Thanks. Tässä oli jänis on, niin ei mahu piipuskella sisään. Ja videon idea on luetaan teidän kommentteja ja katsotaan ketkä päätyy pukin tuhmalle listalle. No aloitetaan ihan tämmöisestä klassisesta, että älä huuda. Älä huuda. Olikohan se mulle vai sulle? Et sä saa ikinä huudaa. Onhan se ihan normaalista, että mä huudan. Joo. Kyllä toi menee tuhmien listalle. Ei tollaista kommenttia täällä suvaita. Laitetaan tänne tuhmien listalle. Oliko se Juhani? No niin, seuraavaan kommenttiin. Kukas sit pääsee tuominoon? Seuraavana olisi tämmönen. Harmi, en voi katsoa tätä sorttia. Tässä on raaka musiikki. Äiti kieltää. Toisaalta, voiko pukki rankaista siitä, että äiti on haittanut sellaisen Niin, että rajoituksen? ei pukki voi rankaista siitä, että se ei pysty katsoa sitä videoa, mutta miksi se pystyy kommentoimaan sinne? Eikö se katsoo sen salaa? Siitähän mennään tuhmien listalle, että katsoo salaa videoita. Totta. Kyllä me laitetaan Erkki tänne tuhmien listalle. Kyllä. No jatketaan heti suoraan seuraavaan. Jatketaan taas tällä vulgaarilla kielenkäytöllä. Ihan tämmönen 5-vuotiaat. No, toi tossa on vähän vanhempi kuin minä, mutta mä myönnän, että poro on kyllä 155 vuotta. Pukki on 555. Kyllä siinä on aika monta vitosta. Eli 5-vuotiaat. Tää laitetaan kilttien listalle. Kyllä, koska se puhuu totta. Molempien ikä loppuu 5. Tai molempien iässä on monta 5. Niin. Koska me ollaan vanhoja. Tapio. Laitetaan kilttien listalle. Tää kynä on nyt ihan... No niin. Tapio kato täältä kilttien listalle. Laitako se uudelleen? Se ei tällä kertaa tekniikka petti ja Tapio ei saa joululahjoja. Kyllä. Mennään seuraavaan nimeen. No ensin on hienosti kommentoitu, että milloin live alkaa, mutta sitten siihen on kommentoitu ihan suoraan, että on kuura. Tämä on kyllä tää on vakava asia ja tolleen käyttäytyminen sosiaalisessa mediassa on herkkä aihe pukille. Ja porolle myös. Toi menee tuhmien listalle. Laitetaan tänne tää Joonatan. Tämmönen surullinenkin kommentti. Fortnite on kuollut. Onks Fortnite kuollut? Se saattaa Miksi puhua. teet koko ajan sun parralles tollasta? Mulla on parta, sulla ei. Laitetaan tänne mönjy. Kommentoi pukin toimintaa. Mönjy on tuhmien listalla. Mitä? Ja poro. Entäs pukki? Pukki on ainoa hyvien listalla. No täällä on tämmönen. Nämä videot on sitä varten, että kerjätään likeä, tilauksia ja kaikki. Tuhmien listalle! Mä en kerjää mitään likää. Mä teen teille mahdollisimman hyvää sisältöä. Noniin, eli laitetaan tänne Kullervo. Helna, Aijä on alaikäinen tubeen ja pelaa Forttiin. Itse asiassa olette väärässä, että se ei ole pukin vika, että kaikki eivät ymmärrä, mutta mennään eteenpäin. Mutta siitähän ei voida rankasta, että ei ymmärrä jotain, niin pidetään se ihan unohdetaan tää nimi. Ei laiteta hyviä listalle eikä tuhmien listalle. Et sä voi tehdä tommosia, koska miksi joku tilaisi jonkun turhan tyhmän kanavan ihan vaan, että menee turhaa tilaa? Okei, Tapio Junior 2. Mä luulin, että kun Tapio meni hyvien listalle, niin Tapio Junioristakin olisi tullut hyvien listojen tyyppi, mutta ei. Joo, mä en tiedä seurasinko mä edelleenkään tätä kommenttia täysin, mutta ensinnäkin niin videoita saa tehdä ihan silleen miten haluat. Mönjy tekee vapaasti omaa sisältöä YouTubeen. Ja sitten taas toisaalta niin mikä se turha kanava? Eihän tää Mönjy mikään turha kanava oo. Täällä puhutaan myös turhasta tilasta, eihän se mitään tilaa vielä. Niin, vai tilaukset? Hei, kiitoksia paljon tilauksesta. Kiitoksia!
Niin, laitetaan se hyvien listalle. Se on meidän tilaaja ilmeisesti. Hyvä, kiitos tilauksesta. Meidän pitää ehkä ottaa toinen sivu. Lista loppuu kesken, voi ei. Ja kyllä siihen mahtuu vielä monta nimeä. Seuraavaksi näen muutama kommentti samasta videosta ja aihe on aika lailla sama. Elikkä, mitä tää on nolo, mitä mönjy mä katon. Ei saa kiroilla ensinnäkin. Kyllä vain. Pukin listalla kaikki, jotka kiroilevat, pääsee tumman listalle. Eli Tapio Junior 3. Tää on hyvä, että täällä oli ensin Tapio, joka on näiden isä. Sitten kaikki lapset on tullut kommentoimaan. Sitten täällä on tämmönen, lähtee ihan positiivisella, että kysytään mikä näppis, tai oikeastaan todetaan mikä näppis. Sitten tähän on vastattu ilmeisesti oikein vastaus. Ja sitten kommenttina on tullut takaisin näppis itellä sama, mutta ihan No siis sinänsä se on itse kokeillut sitä, joten se on ihan niinku... Mut ei laita sitä tuhmien tai hyvien listalla. Ei. Tää kuulostaa enempikin semmoiselta, että pukki ostaa hänelle uusi näppis. Niin, se olisi pitänyt muotoilla vähän eri tavalla silleen, että joululahjana toiveena näppäimistä. Mut se ei saa nyt edes risuja. Voi harmi. Ei voi minkään. Tulee vähemmän meille reissattua joululahjana. Hyvä. Jo aikaisemmin sanottu älä huuda kommentti, niin tähän on tullut positiivinen kommentti tähän, että ei se huuda ja kaikki saa puhua miten haluaa. Onpa kiva. Ihanasti vielä hymiäkin siellä perässä. Kyllä me laitetaan tää hyvien listalle. Hyvien listalle kyllä. Mitä sä haluaisit joululahjaksi? Tuodaanko uusi pelitietokone vai uusi talo? No otetaan tosta vielä viimeinen, mutta ei vähäisin. Tämä oli tietyllä tapaa jopa itsestä koskettava, mutta kyllä. Tuhmien lista. Aika rehellinen, toi hittas. Laitetaan tänne nyt koskenlaskija. Tosiaan Tavirkosinoin tässä, joten hyvää keskiviikon loppupäivää. Huomenna tulee taas uusi luukku. Nyt täytetään meidän pomojen lista. Tuhmien lista. Ja tosiaan huomenna tulee taas uusi luukku sitten.